Kolmas elämä on todistanut, että eläkeläisten asema, hyvinvointi ja terveys on parantunut. Mutta tämä ei ole koko totuus. Eläkeliiton barometri vuodelta 2021 kertoo, että useat vanhukset kokevat olevansa huonosti kohdeltuja ja vähäteltyjä suomalaisessa yhteiskunnassa. Eläkkeellä olevat on alikäytetty resurssi ja sitten jos ajatellaan ihan se, paitsi mitä se merkitsee niille ihmisille itselleen, jotka on eläkkeellä ja haluaa töihin ja ovat töissä, niin mitä se tarkoittaa kansantaloudellisesti, niin se on meille lisää verotuloja. Irene Vuorisalo on toiminut Eläkeliiton vanhusasiamiehenä vuodesta 2019 lähtien. Hänen tehtäviinsä kuuluu muun muassa eläkeläisten ja ikääntyneiden elämää, toimeentuloa ja osallisuutta koskevien epäkohtien esiin nostaminen. Mutta mikä sai nuoren naisen kiinnostumaan meidän ikäihmisten asioistamme? No, siihen nähden, että miten paljon Suomessa on eläkkeellä olevia ihmisiä, niin siihen nähden eläkkeellä olevien näkemykset ei ole mukana päätöksenteon keskiössä muiden väestöryhmien rinnalla. Et mä näen siinä sellaisen kipeän ongelman ja epäkohdan, mitä täytyy parantaa. Yksi epäkohta, jonka vanhusasiamies haluaa nostaa esiin, on ikääntymiseen liittyvä arvostuksen puute. Se näkyy ihan kaikessa, esimerkiksi meidän hoivapalveluissa ja siinä, että kuinka tulee kohdelluksi ja minkälainen on luottamus järjestelmään. Että iäkkäältä tehtyihin kyselytutkimuksiin nojaten, niin tieto on sellaista, että sellainen ikärasismi ja ikään liitettävät niin kuin kielteiset ennakkoluulot, niin semmoinen niin kuin ageism sanotaan, ikäismi, niin kuin rasismi tai seksismi, niin ikäismi, että tämän määrä on kasvanut viimeisten vuosikymmenten aikana. Et mielestäni tämä liittyy ylipäätään siihen, että jos olet iäkäs, niin ihmisarvo lähtee, niin kuin karkeasti sanottuna. Se on ihan totta. Me koetaan aika monet, että en nyt ehkä itse henkilökohtaisesti, mutta monet ikäiseni sanovat, että kunnioitusvaje on lisääntynyt yhteiskunnassa, että heille aletaan puhua kuin lapsille. Ja tästä niin kuin sä nostat esiin jälleen tärkeän kysymyksen, koska sitten jos me mietitään sitä, että mitä me ihmiset halutaan tai mitä ihmiset haluaa yleensä, niin jos kohdataan iäkäs ihminen, niin häntä halutaan hoivata. Mutta mietitäänpä, mitä me halutaan niin kuin itse itsellemme. Jokainen meistä haluaa itse päättää omista asioistaan elämänsä loppuun asti. Mutta jossain pisteessä tulee tämä, että kun olet iäkäs, niin sä olet niin kuin automaattisesti hoivan kohde. Että tämä on niin kuin varmasti aika vaikea asia muuttaa, mutta iäkkäät tulisi ymmärtää ja nähdä sellaisina, että mikään ei muutu. Ihmisen älykkyys ei vähene ikääntymisen myötä. Ja mitkään inhimilliset tarpeet, osallisuuden tarpeet ja mitkään ei vähene. Ja kaikkein vähiten häviää ihmisen tarve itse päättää omista asioistaan. Gerontologian tutkimuslaitoksen johtaja Kirsi Lumme-Sant sanoi tässä ohjelmassa, että yhtenä ongelmana on se, että nuoret lehtimiehet ja nuoret päättäjät, ja mä tarkoitan nuorilla nyt tässä tapauksessa alle 65-vuotiaita, koko sakkia, niin he eivät ole itse kokeneet vanhuutta. Me vanhat sen sijaan olemme kokeneet nuoruuden keski-iän ja kaikenlaista muutakin siinä sivussa. Ja me pystymme ymmärtämään heitä kokemuksemme perusteella. Mutta heiltä puuttuu kokemus. Ja tämä näkyy ihan selvästi mediassa ja median aihevalinnassa. Mitä mieltä olet?
Joo, ja en niin kuin haluaisi, en haluaisi lähteä niin kuin syyllistämäänkään ketään, että niin kuin sellainen jonkunlainen rakentava ilmapiiri säilyttäen niin kuin asiallisen tiedon ja ymmärryksen kasvattaminen siitä, että eläkkeeltä töihin -projekti on juuri yksi tämmöinen, että millä saadaan näkyväksi sitä, että mitä iäkkäät ihmiset oikeasti on. Että erilaisia keinoja varmasti tarvitaan tuohon. Millä lailla meidän aikamme tulee muuttamaan tulevaisuuden maailmaa sen takia, että nyt on syntynyt ensimmäinen pioneeri, tai siis on vanhana ensimmäinen pioneerisukupolvi näitä kolmaselämäläisiä, terveempiä, vauraampia ja paremmin voipia. Ja tällä en tarkoita, hyvät katsojat, sitä, että meillä ei olisi köyhiä vanhuksia, pienituloisia vanhuksia ja muuta. Mutta tilastollinen tosiasia kertoo sen, että suurin osa meistä on vauraampia kuin koskaan aiemmin. Varmasti monessa mielessä iäkkäät ihmiset tällä hetkellä viitoittaa tietä juuri siihen suuntaan, mihinkä pitää mennä tulevaisuudessa. Mutta vielä palaisin siihen, että kuinka se hyvinvointi meillä jakautuu, että nykyään kun jäädään eläkkeelle, niin se tarkoittaa niin kuin 40 vuoden mittaista jaksoa. Että se on jo itsessään ihmisen ikä. Ja sitten kun me katsotaan sitä, että minkä suuruisia meidän eläkkeet on, niin puhutaan paljon juuri tästä, että nyt tulee niin vauras sukupolvi, niin kuin pääsee eläkkeelle ja niin kuin painetta niin kuin pienentää maksussa olevia eläkkeitä, että ne on vaurasta sukupolvea. Mutta katsotaan tilastoja. Eläkkeiden mediaani, mitä maksetaan, on 1524 euroa kuukaudessa. Ja kun ajatellaan, että yli puolet elää niin kuin alle 1500 bruttoeläkkeellä kuukaudessa, bruttoeläkkeellä, mitä siitä jää käteen, 40 vuotta, niin ei vielä voida puhua, että asiat olisi kauhean hyvin. Et varallisuutta voi olla, mutta eläkkeistä yli 3000 euron eläkkeitä saa vain 8% tämän hetken eläkkeensaajista. Jos ihmisillä on varallisuutta, niin vaikea sitä oman niin kuin talon tiiliseinää on niin kuin sieltä muuttaa ruuaksi. Kuten Irene Vuorisalo totesi, vain 8% meistä eläkeläistä nauttii yli 3000 euron eläkettä. Eläkkeiden keskiarvo on noin 1500 euroa brutto, josta verojen jälkeen jää käteen 1200 euroa. Meidän tässä ohjelmassa esiin tullut eläkeläisvaurautemme perustuu enimmäkseen velattomaan kotiin, jonka jälkipolvet aikanaan perivät ja todennäköisesti myyvät hyvään hintaan edelleen. Mutta palataan vielä alussa mainittuun ikärasismiin, joka ei suinkaan ole vain suomalainen ilmiö. Ja sitten ihan niin kuin EU:n tasolla ajetaan iäkkäiden oikeuksia ja tätä, äsken puhun tästä ageismista, ikäismistä, niin sen vastaisesta ohjelmasta. Ja halutaan saada YK:n päätöslauselma, joka turvaa vanhusten ja iäkkäiden ihmisten oikeuksia. Tässä kun me puhutaan tästä ikärasismista ja iäkkäitä ei arvosteta eikä heistä tiedetä riittävästi, niin tämä ei ole pelkästään Suomessa, vaan tämä on ihan yleismaailmallinen asia. Että Eläkeliittokin kuuluu tällaiseen European Age Platformiin, jossa me edistetään näitä, että muun muassa, että se YK:n päätöslauselma saataisiin myös Suomessa vahvistettua, että iäkkäiden oikeudet turvattaisiin paremmin, että juuri oikean suuntaan ollaan kyllä menossa. Yksinäisyys. Se on Suomessa suuri kansansairaus. Se koskee meitä vanhoja myöskin. Mitä sille voidaan tehdä? No sitten samalla tavalla kuin ylipäätään, kun puhutaan ikääntyneiden ihmisten yksinäisyydestä, niin niputetaan kaikki, että ne on niin kuin sitä samaa yksinäistä jengiä. Mutta niin kuin tosiasiassa se, mitä tiedetään iäkkäiden ihmisten yksinäisyydestä, niin ne syyt siihen on hyvinkin erilaisia. Ja se, että miten näitä ihmisiä voidaan auttaa, niin siihen on niin kuin erilaisia keinoja. Että
et niin kuin, ei saa niputtaa ensinnäkään, että tämä ei ole mikään yhtenäinen ryhmä. Ja sen niin kuin toiseksi tähän ikääntyneiden ihmisten yksinäisyyteen liittyy se, että heillä on terveydellisiä ongelmia ja sitten mielenterveydellisiä ongelmia, jotka seuraa siitä yksinäisyydestä ja vahvistaa sitä kierrettä. Et kaikkein parasta olisi se, että jos jollakin tavalla voitaisiin saada ennalta ehkäistyä sitä, että ihminen jää yksin niin kuin vastoin omaa valintaansa. Et mehän ollaan hyvin erilaisia, että toiset on luontaisesti vähemmän sosiaalisia eikä pätkääkään kärsi yksinäisyydestä. Mutta niin kuin tällaisia erilaisia tahoja on olemassa. Et Eläkeliitto on omalta osaltaan perustanut sen juttuluurin, joka on auki joka päivä 9-11, johon voi soittaa. Ei tarvitse olla mitään niin kuin ongelmaa sydämellä, mutta se on puhelin, jossa aina meillä työntekijä vastaa, mistä ikinä haluat keskustella. Niin se ihminen on siellä sinua varten ja kiinnostunut sinun asioistasi. Ja vaikka se puhelin ei meillä soisi, niin se ei silti ole niin kuin tarpeeton, eikä mitkään vastaavat järjestöjen tai yhteiskunnan tarjoamat palvelut. Et se lisää ihmisten tietoisuutta, että olisi kuitenkin joku ja on olemassa joku, jos haluan. Et tällaisia erilaisia palveluita tarvitaan just siihen ennaltaehkäisyyn, ettei ajauduta siihen, että syntyy masennusta tai sellaista oikeasti vammauttavaa yksinäisyyttä. Rautalammin Sahalan kartanon isäntä, veli Jussi Jalkanen, on nykyajan renesanssi-ihminen. Hän on muun muassa kehittänyt sallisatulatuolin parantamaan istumisen aiheuttamia selkävaivoja ja hän on kiinnostunut ravinnon vaikutuksesta kokonaisvaltaiseen terveyteen ja hän testaa ideoitaan päivittäin omassa elämässään omalla kehollaan. Tänään keskustelen Vessin kanssa aivoterveydestä. Viimeisen 60 vuoden aikana muistisairauksen määrä on kasvanut maailmassa moninkertaiseksi. Mutta mistä se johtuu? Elintapojen muutos. Jos me katsotaan meidän muistisairauksia, verrataan niitä kussakin ikäluokassa olevien määrään, me huomataan, että suhteellisesti ottaenkin meidän muistisairaudet on noin 25 kertaistunut viimeisen 60 vuoden aikana. Meillä 1960-luvulla muistisairauksiin kuoli muutama sata ihminen, nyt niihin kuolee toista 10 000 ihmistä vuodessa. Muistisairauteen kuollaan, mitä se tarkoittaa? Niin, kyllä Alzheimer tappaa, kyllä dementia tappaa, niitähän menee päivittäin monta. No, mitkä ovat niin kuin keskeisimmät lääkkeet? Sä puhut esimerkiksi tulehduksien yhteydestä, siis vatsatulehduksista, ien tulehduksista ja tämän tyyppisistä. Niin mikä niiden yhteys muistisairauksiin on? Aika merkittävä. Silloin kun meillä mentiin nukkumaan Suomessa, meillä oli tämmöinen ihan sanontatapaakin Suomessa, jotka viittasi siihen, että ahkerat ihmiset menee aikaisin nukkumaan ja herää aikaisin töihin. Ja nyt yhteiskunta on luisunut siihen, että mennään pikkutunneilla nukkumaan ja herätään myöhään. Ja tämä on katastrofaalista meidän aivoterveydelle. Sitten meidän liikuntatavat on tietysti täysin mullistunut, koska nyt pitää olla aktiivi liikkuja saadakseen liikuntaa. Ennen tehtiin kropalla töitä. Ja sitten meillä on valtavasti lisääntynyt stressi, kaikenlaiset haitta-aineet, jopa ravinnepuutokset, koska syödään yhä enemmän ja enemmän prosessoitua ruokaa. Näitä virheitä on niin kuin läjäpäin. Me ollaan oltu myrkytysten kohteena koko eläinikämme, 70-vuotiaat miehet. Olemme saaneet nauttia DDT:stä hyönteismyrkkynä, lisäaineista, kaupasta saatavasta ruuasta. Muovi leviää joka paikkaan. Ja niin edespäin. Kuinka paha tämä tilanne todellisuudessa on? Se on aika paha. Ja meillä on semmoisia uhkia, joita me ei ole edes kunnolla vielä kartoitettu, vaikka niistä on pahoja viitteitä. Minä itse olin semmoisessa putkessa, kun mun äiti valmisti paha aavistamatta 50- ja 60-luvulla mehumaijalla mehuja perheelle. Alumiinisella mehumaijalla kuuma, happamat olosuhteet, totta kai liuvottaa alumiinia siitä mehumaijasta siihen
mehuun. Minäkin join näitä vuosikaudet. Ja 80-luvulla, kun menin ensimmäisen kerran raskasmetalli testiin, niin huomasin, että minulla oli niin paljon alumiinia, että se meni taulukoista läpi. Minä paniikoiduin, mitä tehdä, ja rupesin seleenillä ottamaan. Aluksi söin sikoille, sijoille tarkoitettuja seleenirehuja. Ja sitten tuli seleeniä sisältäviä lisäravinteita, ja nyt minä olen saanut omien aivojeni alumiinipitoisuudet jopa normaalia pienemmälle tasolle, että se riski on poistunut. Minä luulen, että iso osa on meillä potilaista tuolla terveyskeskuksissa ja sairaaloissa, ja jotka on muistisairaata, niin heillä on korkeat alumiinipitoisuudet. Lyijy on toinen, ja sitten on muitakin ehkä vielä määrittelemättömiä uhkia. Meillä on Suomessa semmoinen Euroopan unionin virasto kuin kemikaalivirasto. Onko koskaan kuullut, että he ovat olleet huolissaan siitä, että mitä kemikaaleja seuraa, vai ovatko he kemikaalien lisäämis-PR-virasto? Ei ne lisäämistä edistä, mutta se ongelma on vaan niin valtava, ja meillä vyöryy koko ajan uusia kemikaaleja markkinoille, ja vanhoja kemikaalijäämiä on varastoitunut ihmisiin. Ne on niin kuin toivottoman tehtävän edessä, mutta ihan hyvä, että edes jotain tehdään. No kuinka toivoton se tilanne on meidän itsemme kannalta? 70 vuotta on kerätty erilaista kamaa tuonne ruumiiseen, niin voiko tässä puhdistautua enää millään? Voi, kyllä voi. Ihan aiheuttomasti, että meillähän on hyviä puhdistautumismekanismeja kehossa. Hikoileminen, suoliston toiminta ja niin poispäin. Sitten on, niin kuin sanottu, seleni poistaa alumiinia aivoista. Erittäin hyvä suolen toiminta poistaa kaikenlaisia myrkkyjä kehosta. Että kurkuma muun muassa. Kyllä meillä on keinoja, jolla me voidaan puhdistaa kehoa. Seuraavassa jaksossa me jatkamme Vessin kanssa keskustelua aivoterveydestä ja puhumme muun muassa unen merkityksestä aivojen toimintaan. Miksi sä teet töitä eläkkeellä? No, itse asiassa mä teen sitä kahdesta syystä. Ja se suurin syy on varmasti ihan itseni vuoksi. Mä haluan, että mä olen kiinni ajassa, kiinni yhteiskunnassa, tiedän mitä yhteiskunnassa tapahtuu ja mä saan kokea olevani vuorovaikutuksissa minua nuorempien ja viisaampien ihmisten kanssa. Mä jäin eläkkeelle 4 vuotta sitten ja näin lehti-ilmoituksen, jossa Onneksista oli tämmöinen juttu, että he hakevat, että heille voi seniorit ilmoittautua töihin. Ja juuri silloin sitten mulla oli sellainen vaihe elämässä, että mä etsin jotain, mitä pitäisi saada niin kuin tehdä jotain. Eli minusta rupesi tuntua, että mun pääni niin kuin hajoaa siihen vaan olemiseen ja aamukahvin juomiseen. Mä halusin käyttää niin kuin harmaita aivosolujani johonkin. Sitten mä kirjoittauduin sinne Onneksin sivuilla ja ilmoittauduin sinne työnhakijaksi. Ja sitä kautta mä olen nyt sitten tässä. Mitä kaikkea teit ennen Onneksia, silloin varsinaisella työuralla? No mun koko varsinainen työura on ollut julkisella hallinnolla, eli kaupungin palveluksessa ja hiukan tämmöistä uudisraivaajan työtä myöskin siellä, eli perustin yhteispalvelupisteitä, jotka tarkoittaa monen hallinnon alan yhteisiä palvelupaikkoja yhden luukun periaatetta. Ja sitten vielä päädyin vetämään tämmöistä tapahtumaa kuin kuntamarkkinat, ja sitä tein sitten eläkkeelle asti. Ja 4 vuotta olet ollut niin sanotusti eläkkeellä, eikö totta? Kyllä. Kuinka tärkeää on pitää fyysisestä ja henkisestä kunnosta huolta eläkkeellä? Aika monet varmaan miettii sitä, että on pientä kremppaa sun muuta, niin että voiko sitä oikeasti palata vielä eläkkeellä töihin, jos on pieniä vaivoja? Toki, tietenkin riippuu siitä, mitä työtä aikoo tehdä, mutta mä ainakin kannustan kaikkia hakemaan niin kuin sellaista työtä, joka vähän niin kuin rikkoo sitä entisen työuran ajatusmaailmaa, ja jos on ollut raskas työ, niin hakea sitten vähän kevyempää, ja jos taas on tehnyt vaan tämmöistä niin kuin esimerkiksi vallan päätteellä töitä tai jotain muuta, niin voi hiukan kokeilla vaikka ruumiillistakin työtä tai jotenkin niin kuin rikkoa niitä omia rajoja ja mennä oman mukavuusalueen ulkopuolelle, riippuen tietysti omista rajoitteista ja omasta kunnosta, mutta kaikilla meillä on tärkeää pitää huolta hyvästä olosta, niin henkisestä kuin fyysisestäkin, ja erittäin paljon enemmän mun mielestä henkisestä.
Kyllä, mä uskon myös siihen, että työ on ehkä parasta sosiaaliturvaa ja terapiaa, koska kyllä, siellä on niin paljon hyviä asioita mukana. No mitä pitäisi työpaikoilla ja johtamisessa tehdä, että ihmiset viihtyisivät yli eläkeiän töissä? Eläkkeellä ollessa on parasta se työpaikalle ja työpaikoille niin pitkän työuran jälkeen yleensä se hiljaisen tiedon jakaminen ja sen kunnioittamista mä perään eniten niin kuin työpaikoilla ja johtamisessa, että kun on kokenut työntekijä, niin ei se ole aina kalkkis, vaan se tietää aika paljon, että nuoremmat työntekijät voisivat niin kuin vähän enemmän kuunnella ja arvostaa niitä vähän iäkkäämpiä työntekijöitä, ettei tulla sieltä juuri sieltä koulusta sillä isolla voimalla, minä tiedän kaiken, minä tiedän kaiken. Toki he tietääkin, sitä mä en yhtään niin kuin aliarvioi, mutta se kokemuksen ääni on joskus myös semmoinen hieman syventävä. Kyllä, ja se tietojen vaihto puoli ja toisiin, niin se toimii aivan äärimmäisen hyvin. Kyllä. Joskus huolettaa se, että sieltä lähtee aikamoisia muistitikkuja ihmisillä ja täysinäisiä kovalevyjä eläkkeelle. Kyllä. Ja yritys jää aika tyhjän päällekin monesti tällaisessa tilanteessa. Kyllä, juuri näin. Sitä mä niin kuin toivon, että mä oon nähnyt niin monen jäävän eläkkeelle katkerana, kun sitä omaa kokemusta enää haluttukaan kuulla ollenkaan. Että. Kyllä. Tätä voimavaraa on pohtinut myös Suomen hallitus ja pohditaan erilaisia esimerkiksi verohelpotuksia eläkkeellä töitä tekeville. Mitä haluaisit sanoa päättäjille tässä kohdin? No päättäjiä mä kannustaisin ja ajattelisin tai toivoisin, että huomioitaisiin se eläkkeen lisäksi tuleva ansio, että se voisi olla verotuksella huomioitu. Se on nyt todella kova, niin kuin eläkkeidenkin verotus on erittäin kova, mutta sellainen salliminen ja varsinkin niin kuin ikärasismin kitkeminen ja se ajatusmalli yleensä, että sallitaan työpaikalla kaiken ikäisten tehdä töitä yhdessä, esimerkiksi just Freellä, missä mä nyt tällä hetkellä teen töitä, niin siellä on aivan suuremmoiset tiimit. Et vaikka mä oon varmaan niiden kaikkien mummi, voisin jo olla, niin mä oon siellä ihan tasa-arvoinen työntekijä ja siellä on kaikenikäisiä ja se antaa semmoista iloa elämään todella, todella paljon ja hallitukset ja hallituksenkin pitäisi niinku huomioida tämä, että ei olisi niin jyrkkiä ja isoa se verotus, että siellä voitaisiin niinku sallia enemmän tätä työntekemistä. No mitä sanoisit työnantajille, miksi kannattaa palkata eläkeläinen? Kyllä mä sanoisin, että se iäkkäämmän ihmisen elämän kokemus, työntekemisen kokemus ja semmoinen kokonaisvaltainen näköala, niin se on laajempi ja syvempi kuin ihan nuorilla. Ei nuorilla voi olla sellaista näkemystä elämästä eikä muualta ja semmoinen ehkä semmoinen asiantuntemus kuitenkin alalla kuin alalla, niin se on iäkkäämmillä ihmisillä paljon syvempää ja parempaa ja antaa siihen työn yhteisöön mielestäni paljon. Palkkatyö kerryttää eläkettä 68 vuoteen asti. Kuinka pitkään olet ajatellut olla töissä ja milloin aiot olla vain eläkkeellä? No siis mä oon eläkkeellä siitä mun ensimmäisestä työpaikasta ja mä saan sieltä jo työeläkettä. Eli mä teen nyt niin kuin tavallaan eläkkeen lisäksi työtä. Ja mä aion jatkaa tätä niin kauan, kun tää tuntuu hyvältä. Ja musta tuntuu, että tää pitää mut nuorempana ja kiinni elämässä, kun mä saan tehdä ihanien nuorten ihmisten kanssa töitä, oppia uusia asioita. Mä olen oppinut tässä viimeisten vuosien aikana siis todella paljon sellaisia asioita, joita mä en ollenkaan tiennyt enkä tarvinnut siinä mun aikaisemmassa työssä. Mutta nyt mä voin sanoa, että mä tiedän paljon laajemmin asioista, mutta se aikaisempi työkokemus, niin se on kaiken sen pohjalla, jolla mä olen sen päälle pystynyt omaksumaan ja oppimaan uusia asioita. Ja siksi kyllä mä aion jatkaa niin kauan, kun ikään kuin saan jostain työtä.